Yhä useampi halusi tehdä myös ostoksia ja sähköistä asiointia matkapuhelimella. Miten yritykset ja esimerkiksi julkisen talouden organisaatiot voisivat tämän mahdollistaa? Joo, pitää täysin paikkaansa. Tekniikkahan mahdollistaisi muun muassa kaiken tämän. Ja oikeastaan ongelmana tulee se, että asiakas täytyy tunnistaa vahvasti siellä verkossa. Ja mobiilivarmenne, joka on nyt lanseerattu operaattoreiden voimin, niin mahdollistaa tällaisen sähköisen asioinnin helposti. Miten käytännössä palveluntarjoaja voi tunnistuksen toteuttaa? Meillä Sonerassa on tämmöinen palvelu nimeltään tunnistuspalvelu, ja tässä mallissa palveluntarjoajalle riittää vain ainoastaan yksi sopimus ja yksi tekninen liitäntärajapinta, toisin kuin nykymallissa, jossa palveluntarjoajan tarvitsee tehdä jokaisen eri liikelaitoksen kanssa oma sopimuksensa ja rajapinta käyttöön. Ja tämän yhden rajapinnan kautta palveluntarjoaja saavuttaa niin Soneran, Elisan kuin DNAnkin mobiilivarmenne asiakkaat. Ja sitä kautta hän pystyy vastaanottamaan sähköisiä palvelusopimuksia ja tunnistamisia. Millaisia asioita tunnistuspalvelun avulla voidaan hoitaa? No, sähköinen asiointi on varmasti vielä alkutaipaleella, mutta ylipäätään verkkoasiointi, sähköinen kaupankäynti, hallinnointipalvelut ja niin edespäin, mutta oikeastaan voidaan helposti sanoa, että mitä tänä päivänä pankkitunnuksilla voidaan hoitaa, niin voidaan varmasti mobiilivarmentajallakin hoitaa. Ja lisäksi vielä sitten mobiilivarmenne sopii niin näihin kuluttajapalveluihin kuin myöskin sitten yrityspuolen palveluihin. Eli voidaan tunnistautua vaikka yrityksen intranettiin mobiilivarmenteen Sonera ID:n avulla. Onko tunnistuspalvelu turvallinen? Kyllä. Tunnistuspalvelu täyttää juridiset vaatimukset niin sähköistä tunnistamisesta kuin sähköistä allekirjoituksesta. Ja mobiilivarmenne on myöskin erittäin immuuni kaikille tunnetuille tietoturvauhkille tänä päivänä.